mennään. Vitu oksa. Ollaan kuvakkoa kun häviö. Niin. No eikö sä häviökin oo jo tätä? Niin. Mä vaan varmistan, että se kuvaa sitten. Juu. Pidetään suuta siis, että mä saan hengittää. Minä testaan tätä varmuuden vasta. Tää mun Sepö Hello Kitty-aseen, niin... Sepö Hello Kitty. Hei, mulla on Hello Kitty tarroja, laitetaanko siihen? Laitetaan vaan. Joo, ensi kerran kun tuun teille. Niin. Joo. Itse asiassa mä vois kysyä tänään, että jos nyt vielä kerran vois kysyä, että lähti meille nyt tästä suoraan jos. En mä pääsit tänään, kun mä menen katsoa tuonne serkkujalla. Joo. Aita me olla varmistettiin kuvaa. Jäänkö tähän? Ai tähän? Ei ihan tähän. Ei vitu, jää tähän. Tossa on tommonen ihan helvetin hyvä piilopaikka. Sä voit mennä sinne, tai sit sä voit jäädä tähän, jos sä haluat. Joo. Eiköhän se kato. Vai mennä tuon tuosta? Tää? Vai mennä tuon tuosta? Joo. Siinä on kans ihan. Mihinkähän minä menisin? Minä menisin tuohon, niin Eemeli. Puolustetaan. Vai hyökätään? Mä ehkä menisin tohon vielä. Meillä on vähän pikku alivoima, niin meidän ei ehkä kannata hyökätä. Tuohon menee vaan. Mä menen tänne. Kuka jää tänne vaan? Minä voin mennä tuohon. Testaan. Sitten muu jää tähän, sinä menet tuon kiveen päälle ja Eemeli menee tuonne. Eemeli saa tonne semmosen pesäkkeen, minä voin tästä suojata tuolta ylhäällä ovella. Jonnekin asti lentää. Minä panen tuota. Joo. Sinä saat tuon oikein puolelle sitten samalla. Joo. Ja no Samu nyt silleen vois vaikka Minä voin jäädä tähän tässä, koska Jää sinä tuon tuo. Okei. Siinä on ihan hyvä suoja. Mä teen tohon pesäkkeen. Ja pesäke on kumminkin semmonen, että sitä ei Kyllä. Sieltä Sieltä mä tulin jalan. jos yrittää päästä sivuun, niin sitten Ei kaikki vaan Hei, jos nyt juoksee sivuun päin, niin mä huon jonkun tähän avuksi, koska mä en ehkä yksin saa kaikki. niin no jos ne tulee tonne. Mut jos ne tulee tuolta, niin sitten... Kaksi jää linnakkeesta, yksi jää tähän. Minä jään tuohon suojaamaan, tuossa on kato hyvä kohta. Linnakkeesta sit. Se on helpompi kuin jää. Joo. Valmis! Peli käy! Perkele! Osuun nyt vittu! Etenee tuolla! Linnoituksella yksi etenee takaa, tai tonne perääntyy. Joo, se ryömii sinne valksen talon taakse. Oikealla yksi. Ei, sieltä juoksee. Yrittää päästä sivulle. Joo. Valksen talon takana yksi vielä kerran. Otti sun edessä olevan talon takana. Niin on, tiedän. Oikealta kattokaa myös. 2 vasemmalla. Otto. 2 oikealla luulisin. Etenee tuolta. Vasemmalla etenee kuusikko. Siellä se on. Mä näen sen. Ehkä tulittaa. Perhana, etenehän nyt sieltä.
Vasemmalla liikettä. Oikealla on... Eiku, vasemmalla on yksi tai kaksi. Siellä on yksi. Kiven takana. Kaukana. Tähtää tänne mutta... Tuolla on edespäin. Mitähän ne muuten räiskii tuolla oikealla? Otto! Nyt tulittaa! Ammu takaa! Ei nää tuolla pääse. Ne on liikettä. Tulee oikealta myös! Valkoisen taulun takaa näkyy liikettä. Joo, ne liikkää oikealta. Siellä oikealla on enemmän kuin yksi. Mitä sä noille kerrot? Häh? Perkele! Vasemmalla flänkkää! Valkoisen taulun takana näkyy yksi. Varo. No joo, ollut varmaan puoli tuntia jo. Niin, mut nyt täytyy pitää tarkkailla sillä. Ei pysty, kun tuolta vasemmalta tulee kuulaa. Pystytkö sivulta? Häh? Pystytkö ottaa sivulta? Mä ei oikein pysty. Oikealla etenee. Oh, mitä? Oh! Vittu. Kyllä me näkee yksi tyyppitä ampumassa. En oikein viittinyt. Samu. Saatko näkymään tohon valkoiselle suojalle? Kummalle? Valkoinen suoja. Siellä on. Joo. Näetkö? Nää. Sen tyyppi siellä. Tää. Saatko osumaan siihen? En saa. Vittu. Saatana. Oikealla eteen! Peräännytään vaan taaksepäin. Älä peräänny sinä, helvetti! Tästä ei kauheasti voi perääntyä. Vittu! Ehkä vähän virhauttaa tää helppoa, kun tää on vähän... Mene siihen suojaan, kun se tulee yksi tuolta se pystyy rauhassa etenemään tuolla. Suojaa sinä sitä kiveä oikealta puolta. Jos on vaan takaisin jää tähän hämmeliin. Pääsetkö? Nää on suojat. Hei! Vasemmalla näkyy liikettä. Mene siihen suojaan. Sinne sen linnakan sisälle. Ei vittu, tää on vain. Ei oo. Eikö siis tää kun... Vittu. Tää on... Valkoisella taululla on. Joo. Tiedän. Tää on aika persistä, kun pitää olla slaavikyksellä. Mene tuohon. Kivikon luo. Varo tästä, ampu, tulee kuulo. Se valkoinen taulukko siellä. Okei, joo. Kurkkii siitä päältä välillä. Noniin. Minä suojaan sua. Mene tohon. Hei! Vasemmalla on. Missä? Vasemmalla on liikettä.
No niin, nyt sä pääs ympäri, Eemeli. Vasemmalla. Ota paikka, ota hei Eemeli, näetkö mihin mä osoitan? Oikeallakin. No perkele, minä menen vittu. Näytä. No Eemeli näki se oikein. Ei vittu. Ammu sinä välillä. Ei tuolla. Missä? Oikealla. No niin on, ammu. Vittu kun meni tänne risuukon taakse. Oikealla. Hei, hei, oikealla pääs risuukolle. Punainen. Tää vaihtaa lipas. Joo. Voitko siirryä tuohon taaksepäin yhden, et ole kivellä? Kyllä mä törvää tähän. Eemeli, ammu takas. Siirry tuohon kivelle täältä. Oikealla. Otto. Älä päästä siihen lipuulle, kun sit se on liian myöhäistä. Se on nyt jo liian myöhäistä. Otto. Osu aseeseen. No! Täytyy perääntyä. Ei voi! Älä! Varo! Saitko? Sait. Siis et saanut. Joo. Häh? Monta siellä oli? Tuolla pitäisi olla 2. Tuolla on 2.